Terve taas ja tervetuloa uuden videon pariin ja mennään tänään taas vähän tämmöisissä vampyyrimäisissä tunnelmissa. Tosiaan tässä kävin taannoin ihan katsomassa ton kauhuelokuvaohjaaja Robert Eggersin uuden hehkutetun kauhuelokuvan Nosferatu, joka tosiaan sitten perustuu tähän 1920-lukulaiseen kauhuelokuvan klassikkoon, tämmönen uusinta versio. Tämähän oli tosiaan Eggersin tämmönen intohimo-projekti, mitä oli kehitellyt jo vajaan 10 vuoden ajan vähintäänkin, ja tää on sitten paljon suitsutusta saanut ja paljon kehuja ja sen sellaista tässä näin. Mä luulen, että monia saattaa, jotka tätä videota on klikannut, kuulla mun ajatukset kanssa tästä Eggersin Nosferatusta, ja sen tulette tässä videossa myös kuulemaan. Mutta mä ajattelin, että voisi olla kuitenkin kiinnostavaa niille, jotka ehkä Nosferatua ilmiönä tai sillä tavalla kuitenkaan tunne, niin pitää tämmönen pieni lyhyt oppimäärä Nosferatusta ja mistä se ilmiönä sitten kertoo. No, tosiaan 1922 valmistui tämä saksalainen ekspressionismin tämmönen klassikko- ja kauhuelokuvan uraa uurtaja F.V. Murnaun ohjaama Nosferatu ja pääosassa Max Schreck. Tässä oli vähän semmonen taustatarina, että kaverithan halusi adaptoida ton Bram Stokerin Dracula-tekstin siitä elokuvan, mutta tässä oli pieniä tämmöisiä lakiteknisiä ongelmia, mistä syystä tämä ei ihan laillisesti onnistunut heidän puoleltaan, joten he päätti mennä kuitenkin elokuvan tekoon pää edellä ja tehdä tämmöisen version ilman lupia ja koitti tehdä siihen sellaisia pienimuotoisia muutoksia, jotta tämmöinen tekijänoikeusrikkomus haastetta ei sitten tulisi. No, kun lopullisen elokuvan katsoo ja vaikka Bram Stokerin kirjaa on lukenut, niin on aika helppo tehdä tällainen päätelmä, että okei, ehkä ei mene läpi nämä tällaiset hiuksen hienot muutokset, mitä tähän lopputulokseen on tehty, eli selvästi plagioinnista tässä on kuitenkin kyse. Ja aikanaan sitten, kun Nosferatu oli tullut sitten ilmoille, niin Bram Stokerin tämä perikunta oli sitten sitä mieltä, että joo, ei tämmöistä levitystä, että tämä on tehty ilman lupaa, ja toki Nosferatua jonkin verran kerettiin silloin aikanaan vähän levittämään, erityisesti Saksassa mun mielestä taisi olla näitä näytäntöjä, ja kyllä se filmikopio taisi maailmallekin siitä sitten levitä jonkin verran, mutta lopputulema oli kuitenkin se, että Stokerin tämä perikunta sitten piti huolen, että tästä ei nyt sitten enempää katella missään päin, ainakaan nytte. No, tässähän kerkesi sitten, jos miettii sitä Stokerin tekstiä ja näin, niin tässähän kerkesi tulla esimerkiksi tuolla 30-luvun alussa Amerikasta ja Bela Lugosiin tähdittämä Dracula-leffa ja niin poispäin ja näin, ja Saksassa paljon asiat muuttu, kuten historiaa tietävät asian tän näin, eli tuli natsihallinnot ja toinen maailmansota ja kaikenlaista tällaista sattui tässä kohtaa, ja Nosferatu alkoi sitten ehkä tämä on vähän jännä juttu, näin mä oon sen ymmärtänyt, että se alkoi oikeastaan keräämään vähän tämmöistä prestiisiään vasta sitten ihan joskus sanotaan 60-luvulla tai 60-luvusta eteenpäin, eli tähän ainakin vahvasti vaikutti se, että mun ymmärtääkseni Argentiinasta, muistaakseni se oli Argentiinasta se filmikopio, mikä löytyi, mikä oli hyvälaatuinen, ja siitä sitten tehtiin ilmeisesti kopioita, ja Nosferatua ruvettiin vähän katsomaan taas uusin silmin, ja toki ehkä semmoisen mykkäelokuvan arvostukseen rupesi myös näinä vuosina ihmisillä heräämään mielenkiintoa, että jotenkin semmoinen, musta vähän ainakin mitä elokuvahistorian opintojen pohjalta on ymmärtänyt, että ihmisillä oli vähän tämmöinen ehkä asennoituminen mykkäelokuvaan, joskus tässä niin kuin äänielokuvan varhaisina vuosikymmeninä vähän jonkin sortin primitiivisinä elokuvana tai jonkin sortin tällaisena, että ei ansaitsisi arvostusta, mutta anyways, tässä kun oli Nosferatu tullut takaisin pulpahtanut ilmoille ja ehkä tällaista elokuvahistoriallista arvoa osattiin paremmin antaa kuin silloin valmistusaikanaan, niin siitä sitten nousi vähän tämmöinen isompi hitti. No, tämähän on hyvin tunnelmallinen leffa, tämä on nimenomaan tämmöistä saksalaista ekspressionismia oikeastaan omimmillaan, eli ekspressionismi itse taidesuuntauksena tarkoittaa vähän tällaista, että se oli ikään kuin sellainen vastaveto sellaiselle taidesuunnalle kuin impressionismi. Ja impressionismi meinasi vähän semmoista, että sanotaan nyt, että sä maalaat taulun, että sä näet maiseman ja sä yrität muistaa sen maiseman ja sit sä vedät vähän niin kuin lonkalta tyyliin, miltä se maisema näytti, että se on se sun impressio siitä maisemasta.
No näissä taidepiireissä kuitenkin oli omat vastustajansa tälle impressionismin filosofialle siitä, että sä nyt vaan sä jotenkin taltioit jotain olennaista siitä maisemasta, vaan he esitti ajatuksen, että kaikki tällainen lähtee ikään kuin yksilön omasta tästä niin kuin näkökulmasta siihen, miten se mahdollisesti muokkaakin sitä todellisuutta, ja tässä mennäänkin aika syvälle filosofiaan tällaisesta niin kuin subjektiivisesta katseesta sun muusta. Mutta ekspressionistit alkoi silloin, johon Murnau ja nämä Nosferatun tekijätkin silloin kuului, niin he sitten lähti täältä ekspressionismin kautta vähän katsomaan sitten, että miten jos sitä maailmaa oikeasti aletaan niin kuin yksilön perspektiivistä muokkaa ja miten me nähdään, niin kuinka tämmöinen kieroutunut siitä sitten mahdollisesti voikin tulla. Toinenhan tämmöinen mykkäklassikko tona aikana, mikä on esimerkiksi tämä tohtori Caligaarin kabinetti, joka kanssa hyvin samantyylisesti tehty, ja se on kyllä tietysti klassikon asemaan noussut sekin, mutta ehkä Nosferatu sitten kuitenkin meni tällaisena niin kuin kauhun pioneerityönä, ehkä vähän sitäkin korkeammalle. Ehkä semmoista niin kuin kauhua itsessään ei terminä samalla tavalla tohon aikaan tunnettu kuin miten me sen nykyään tajutaan, mutta tämä tällainen ekspressionistinen näkökulma sitten tässä kyllä vaikutti sitten siihen lopputulemaan, että se nähdään sellaisena, miten me nykyään se kuvitellaan kauhuna. Toki nämä olosuhteet, missä tehtiin Saksassa, oli valtavan paha talouskriisi tohon aikaan, ja mitä ikinä, se ei ollut mikään ihan kauhea paratiisi silloin 20-luvun alussa, joten mahdollisesti jotain tällaisiakin elementtejä siitä ympäröivästä todellisuudestaan tähän Nosferatuun tullut. Jokseenkin, kuten sanoin, aika uskollinenhan Nosferatu alkuperäinen on tälle Bram Stokerin tekstille. Muutoksia on siellä täällä. Tässä on paljon trimmattu sitä matskua semmoiseksi ehkä ytimekkäämmäksi. Mutta edelleen tänäkin päivänä tämä on mun mielestä hyvin creepy leffa. Tässä on joku semmoinen ihon alle menevä tunnelma. Se on ehkä osittain tämä Max Schreckin tämmöinen intensiivinen katse ja tämä maskeeraukset, miten se on tehty. Ja toisaalta ehkä semmoinen, siinä on jotain semmoista, mitä se voisi sanoa, semmoista niinku arkkaista ja myyttistä fiilistä tässä niinku vanhassa filmikuvassa ja tässä mykkähommassa, ja se hiljaisuus on jotenkin painostavan tuntusta mun mielestä tässä. Ja kaikki nämä tämmöiset varjot ja vääristyneet kuvakulmat ja tällaisten niinku tussausvärien käyttö esimerkiksi, niin ne on sellaisia, mitkä ainakin mulle puhuttelee Nosferatussa tosi paljon. Pitää ottaa vielä huomioon tässä alkuperäisessä Nosferatussa, että se mikä tähän legendaan on varmasti vaikuttanut tässä vuosien varrella on myös tämmöinen tietynlainen mytologia tämmöisestä okkultismista ja kaikesta muusta, että toki leffa niinku pelaakin jo tällaisilla aiheilla, kuten vampyrismi, jotka on tämmöisiä niinku, ehkä niinku omanlaista mytologiaa ja folklorea, mutta sitten siitä elää paljon legendoja tästä, että elokuvan kuvauksissa olisi jonkin sortin okkultistisia rituaaleja sitten mahdollisesti suoritettu. Ja Villeinhän näistä huhuista sitten esimerkiksi heittää tällaisenkin ilmoille, että näyttelijä Max Schreck olisi sitten ihan oikeasti ollut vampyyri, mutta mä en lähde tällaista huhua nyt mitään omaa näkökantaa siihen heittämään, siitä voi kaikki tehdä omat johtopäätelmät. Onko mahdollisesti näin, mutta täytyy ainakin sanoa, että nämä tällaiset ulkoelokuvalliset legendat ainakin mun kohdalla on vähän luonut semmoista omaa kutkuttavuutta tai elokuvan tämmöiselle omalle creepille tunnelmalle. No, sitten 70-luvulla, kuten tosiaan olisin tuossa sanonut, että Nosferatu oli kerännyt se erilaista tällaista arvostusta sitten vuosien varrella, ja pitää ottaa huomioon, että tässä kohtaa saksalainen yhteiskuntakin oli aika paljon muuttunut 20-luvulta 70-luvulla. Paljon oli kerennyt tapahtumaan, ja sellainenkin juttu elokuvien puolella oli kerennyt tapahtumaan tuossa 60-luvun alussa, kun saksalainen uusi aalto, mikä oli tietysti elokuvaliikkeenä inspiroitunut ranskalaisesta uudesta aallosta ja näin, ja saksalaisen uuden aallon yksi näistä manifesteista oli silloin tämmöinen, että ketään, jotka oli tekemässä natsipropaganda-elokuvia, ei tule olemaan tekemässä näitä saksalaisen uuden aallon elokuvia, eli Werner Herzog ja Wim Wenders ja ketäs näitä nyt oli, Rainer Werner Fassbinder, näitä sen ajan kovia saksalaisia tekijöitä, osa edelleenkin tekee elokuvia, niin he sitten päätti tehdä tällaista hajurakoa tähän niin kuin natsimenneisyyteen. No,
tässä hajuraon tekemisessä natsimenneisyyteen, niin tässähän sitten tietysti oli sellainenkin hyvä puoli, että saksalaista elokuvaa itsessään taiteenlajina alettiin kans katsoa vähän uusin silmin, ja mikäpä sieltä sitten nousi tämmöisenä kirkkaana helmenä sieltä ennen natsiaikaa edeltävistä elokuvista, oli sitten tietysti Nosferatu, jonka uudelleen version tekemiseen tarttui sitten Werner Herzog, ja elokuvahan valmistui ja tuli ulos vuonna 1979. Tässä versiossa on Werner Herzogin toi vakionäyttelijä, eli Klaus Kinski pääosassa, ja esittää tässä sitten Nosferatua, ja sitten näissä sivurooleissa nähdään myös Bruno Ganz ja Isabelle Adjani, eli oikein tämmöiset nimekkäät näyttelijät sitten tässä näin, ja tämähän taitaa olla mun muistaakseni ainoa tämmöinen jossain määrin edes kauhuksi luokiteltava leffa Werner Herzogin uralta. Ja Herzogillahan on vähän semmoinen omanlainen tyyli. Herzogin elokuvissa on aina vähän semmoinen tietynlainen silmä tällaiselle niinku omituisuuden tai sanotaan semmoisen niinku arjen omituisuuden huomaamiselle. Et Herzog on siitä niinku tosi semmoinen tarkkasilmäinen tekijä. Joskaan Herzog ei ole koskaan ollut mikään semmoinen kauhean juonielokuvien tällainen suuri rakentaja. Herzog musta tuntuu, että se ei ole kauhean kiinnostunut tällaisista tarinallisista koukuista niin ikään, mutta Herzogilla on semmoinen, sen lisäksi, että se on niinku hyvä huomaamaan vähän tämmöisiä niinku tietynlaisia omituisuuksia ihmisistä ja ihmisluonnosta, niin sen tapa tehdä, koska Herzog tekee paljon fiktioleffoja ja myös dokumenttielokuvia, niin mun mielestä Herzogilla on mahtava se, että sen fiktioelokuvissa saa aina huomaa, että jotain semmoista tietyllä tapaa dokumentaarista, kun taas sittenhän sen dokumenttielokuvat menee sitten taas fiktion puolelle paljon. Herzog on tällainen tyyppi, joka hyvin tätä rajapintaa ja saa kyseenalaistaa tällaisia totuuden ja fiktion rajoja. No menin ehkä vähän pitkälle tässä pointissa selittääkseni sen, että kuitenkin tässä Nosferatussa sitten tämmöinen, vaikka puhutaan niin kuin tällaisesta taas hyvin myyttisestä kamasta ja tietysti tällaiseen niin kuin tosi prestiisiin, propertiin, mikä tätä nyt sanotaan, tähän niin kuin vanhan Nosferatun maineeseen perustuvasta kamasta, niin tässä tällainen niin kuin tuon puoleiseen menevä tällainen kurkotteleva fantasiamaisuus ei todellakaan ole se, mitä Herzog lähtee tekemään, vaan mun mielestä Herzog tässä enemmänkin juurruttaa tämän vampyyrin mytologian tällaiselle ikään kuin tämmöisen karun ja kurjan arjen tasolle. Eli tässä tämä Kinskin esittämä Nosferatu-vampyyri on tämmöinen, oikeastaan tämmöinen säälittävä ja vähän tämmöinen rottamainen hahmo, joka siis elää muiden kärsimyksestä kirjaimellisesti, eli tämä verensaati, mikä vampyyreille on tämä elinehto, niin se on se, mitä se harrastaa, ja se hädintuskin sillä edes elää, että se on tämmöinen säälittävä rotta niin kuin, ja verenimiä. Mutta ehkä sellaisenaan tämä on jopa poikkeuksellinen rooli Klaus Kinskille, joka on ehkä persoonana, tai ei ehkä, vaan onkin hyvin luotaan työntävä, niin tämä on jollain kierrolla tapaa tässä kuitenkin tässä leffassa, tässä alkaa niinku tuntea semmoista pientä sympatiaa Nosferatua kohtaan. Ihan vaan tästä kurjuuden maksimoinnista, niin kuin Spede olisi sanonut, niin se on niinku tässä tehty, että ei sitä nyt voi olla tuntematta jonkin sortin empatiaa. No, tämä 70-luvun Nosferatu on myös mun mielestä aika lailla semmoinen, ehkä niinku enemmän semmoisessa tietynlaisessa taideelokuvan moodissa tehty kuin semmoisessa tosi vahvasti kauhuelokuva-genreä painottaen, ja sellaisenaan tämä mun mielestä toimii tosi hyvin. Myös tässä on sellaisia, mun mielestä Herzogilla on aina ollut yhtenä vahvuutena kanssa on luonnon kuvaaminen. Tässä on tällaisia hienoja shotteja, kun lähtee noin ukkospilvet tulevaan, kun Nosferatu on tulossa mestoille, ja muutenkin semmoista, niin kuin, miten metsäeläimet luikkii pakoon, ja kaikki tällainen on tehty tässä leffassa jotenkin tosi makeasti, ja kaikki eläinten kuvaaminen ja muu. Sen Herzog kyllä taitaa tosi hyvin. Toki tämä on vähän semmoinen leffa, tämä voi olla vähän haastava katsottava jollekin, joka ei ehkä näin tämmöiseen verkkaseen tunnelmaan on itse jotenkaan, tai voi olla haasteita päästä siinä, mutta se, mille mä suosittelisin katsomaan Nosferatu, tämän, varsinkin 70-luvun version, olisi, että ota semmoinen yöllinen hetki, kun et ole ihan kuoleman väsynyt, mutta semmoinen pikkasen väsynyt silleen, että vähän suojus laskee,
ja anna sitten tämän kuvavirran ja leffan tunnelman viedä sua mukanas, niin sä ehkä saatat päästä vähän semmoiseen painajaismaisen hitaaseen tunnelmaan, mitä mun mielestä tää leffa kuitenkin onnistuneesti rakentaa. No, sitten tästä, näähän nyt on nämä 2 aiempaa versiota, mitä Nosferatu tästä, niin kuin Nosferatu-nimellä filmattuja Dracula-versiointeja on tosiaan Murnaun ja Herzogin versiot 20- ja 70-luvulta. Ja nyt tuli se Eggersin versio, mutta tässä välissä oli pari tämmöistä juttua, mitkä kuitenkin Nosferatuun jollain tapaa liittyy. Eli toinen niistä, ja se omituisempi on ehkä, tosta mulla on toi Severini Blu-ray-elokuvasta Nosferatu in Venice, laitetaan se tohon se kuva tohon viereen. Mutta Klaus Kinskin tähdittämä jatko-osa Herzogin Nosferatu in Venicelle, jota ilmeisesti Kinski oli, mä ymmärsin, että Kinski oli itse halunnut tehdä tätä jatko-osaa jo tovin. Herzogilla ei mitään mielenkiintoa siihen ollut. Ja tämä sitten toteutettiin 80-luvun Italiassa, jossa Italiassa tämä tämmöinen genre-elokuvateollisuus oli muutenkin ehkä vähän hiipumaan päin, ja siellä ei niinku, se alkoi se teollisuuden haara kyllä pikkuhiljaa kuolemaan, ja monet tällaiset 80-luvun tuotokset, mitä varsinkin nämä genre-elokuvatuotokset Italiassa, niin on jotenkin ihan omanlaistaan semmoista sekopäisyyttä paremman sadan puutteessa, ja sitä on myös ehdottomasti Nosferatu in Venice, joka on ehkä omalla tavallaan enemmänkin tänne Klaus Kinski Vanity-projekti, ja tässähän tosiaan vaikka tuossa alkuperäisessä tai 70-luvun versiossa Kinskillä oli hienot maskeeraukset, oli tehty se kaljuhattu ja ne viikset ja korvat ja kaikki, niin tähänhän Kinski ihan reteesti vaan tuli paikalle pitkässä tämmöisessä vähän likaisessa tukassa ja harottaa minne sattuu ja sellaiset kämäiset pikkuhampaat tuohon laitettu eteen ja sanoi, että en ole muuten leikkaamassa tukkaa enkä istumassa missään maskipenkissä, että nyt aletaan kuvaa leffaa. Ja tämähän oli sitten semmoinen homma, että tässä elokuvan tuottajana oli semmoinen kaveri kuin Augusto Caminito, ja tässähän pyöriteltiin pariakin vaihtoehtoa ohjaajaksi, että tässä oli ainakin toi Pasquale Squiltieri, taisi olla yksi, ja Maria Caiano pyöri kans vähän setissä, ja sitten oli joku semmoinen vähän tuntemattomampi joku tyyppi, en muista mikä sen nimi oli, ja sittenhän taisi olla loppupeleissä niin, että joko nämä näkemyserot Kinskin kanssa oli liian suuria, tai sitten siis ei vaan tullut toimeen Kinskin kanssa, tai joku muu tässä sakkas, niin kaikki nämä ohjaajat käytännössä lähti hevon helvettiin siitä, ja tuottaja, tämä Augusto Caminito, sitten päätyi itse ohjaamaan tämän leffan, joskin on sanottava, että tästä ainakin liikkuu legenda, että Klaus Kinski olisi itse ollut myös sitten ohjannut erityisesti näitä omia kohtauksia leffan aikana aika paljon. Semmoinen semitunnettu italialainen ohjaaja kuin Luigi Cozzi oli kuitenkin tässä sellaisena eräänlaisena konsulttina ja apulaisohjaajana tälle Caminitolle, että se sitten vissiin vähän jeesas kuitenkin tässä, ja Cozzillahan nyt kuitenkin tätä ohjaajakokemusta on, vaikka nyt ehkä elokuvien laadusta voidaan olla montaa mieltä. Toki tässä on siis, tää on semmoista ihan kalkkunajuustoa omalla tavallaan. Tämä on semmoinen jännä miksaus, että tässä on osittain välillä tosi hienoja kuvia. Tässä ollaan Venetsiassa, on tämmöisiä sinistä usvaa, minkä läpi Kinski sitten kävelee, ja osittain vähän päästään jopa sellaisille leveleille, mitä tuossa Herzogin leffassa mennään, mutta sitten taas melkein heti seuraavassa kohtauksessa tämä niinku kaatuu semmoiseen tahattomaan hassuuteen, tai jotenkin muuten vaan outoon meininkiin, että mitä tämä Kinski päästää suustaan, tai mihin tämä tarina on viemässä. Tästä tulee hahmoja niin kuin ovista ja ikkunoista sisään, ja ne häviää tästä elokuvasta, ja sitten taas tulee uusi tyyppi ilman, että me edes tiedetään, kuka tämä on, ja sen sellaista. Tämä niin kertoo aika paljon tämmöisistä tuotantovaikeuksista, että ilmeisesti näyttelijöitäkin oli vaikea pitää tässä setissä. No, siihenhän liittyy osittain myös Klaus Kinskin tämä erittäin törkeä käytös, erityisesti naispuolisia näyttelijöitä kohtaan, ja tämmöinen seksuaalinen ahdisteluhan on sitten valitettavasti myös tähän elokuvaan itsessään taltioitu sellaisena, miten Kinski sitten käyttäytyi kuvauksissa, että varoituksen sana siitä, jos koet olevas herkkä tällaiselle materiaalille, niin se näkyy sitten valitettavasti tässä ihan lopputuloksessakin.
Näin. Mutta joo, tää on ehkä enemmän tämmönen roska-elokuvan faneille suositeltava, ja jos alkuperäisestä Nosferatusta tykkäät ja tykkäät tällaisesta 80-luvun Italian sekopäisestä meiningistä, niin Nosferatu in Venice on varmaan sulle tehty leffa, mutta enpä juuri sanoisi, että kellekään muulle. No, sitten vuonna 2000 tuli tällainen elokuva kanssa kuin Shadow of the Vampire, ja tämän ohjaajana on semmonen äijä kuin E. Elias Merhige. Ja E. Elias Merhige oli semmonen kaveri, joka oli tehnyt semmoisen tosi tiukan kauhutaidepätkän 80-luvun lopussa kuin Begotten, ja sehän keräsi semmoista omanlaista kulttisuosioltaan. Se on tosi creepy, semmonen mustavalkoinen kuvavirta leffa, missä ei varsinaisesti ole mitään juonta, mutta se on tosi, mun mielestä se on aika pelottavaakin katsottavaa, että se kannattaa, jos kiinnostaa, niin Begotten ottaa sitten selville, mutta tässä oli semmoinen tarina, että toi näyttelijä Nicolas Cage oli kova tämän Begottenin fani, ja hän sitten otti yhteyttä tuohon kaveriin E. Elias Merhige, ja Cage myös kovana Dracula-fanina. Cage myöhemmin testi Draculaa tuossa Renfield-elokuvassa, mutta Cage sitten ehdotti vähän tämmöistä, että pitäisikö sun tehdä tarina tästä, mitä tapahtui 20-luvun Nosferatun kuvauksissa, ja tästä niin kuin mytologiasta, mitä siihen liittyy, ja näistä kaikista urbaaneista legendoista ja sen sellaisesta. Ja Merhige sitten oli, että joo, hei, tämähän on ihan vitu hyvä idea, ja ne lähti sitten tekemään leffa. Cage ei kylläkään tässä elokuvassa näyttele, mutta tässä on sitten pääosissa on tosiaan John Malkovich esittää F.V. Murnauta, ja sitten toi Max Schreck, eli sitä vampyyriä sitten esittää toi Willem Dafoe. Ja tässä sitten mennään, ehkä tämä ei nyt varsinaisesti mitenkään hirveän kauhuelokuvamainen suurimmaksi osaksi, mutta tämä tekee hyvin hienovaraisesti sen, että tämä vähän niin kuin käsittelee näitä taruja, että ainakin tämä Max Schreck kuvataan semmoisena, että hän itse uskoo jo olevansa vampyyri ja on ollutkin sitä pitkään ja menee todellakin tähän hahmoonsa, ja katsoja voi sitten jäädä tässä miettimään sitä, että onko hän mahdollisesti oikeasti sitä vaiko jotenkin tällaisessa omanlaisessa näyttelijä luovan hulluuden tilassa. Mun mielestä tämä leffa tekee sen aika hyvin ja tämmöinen aika tunnelmallinen, vähän niin kuin tämmöisen historiallisen draaman ja kauhuelokuvan semmoinen hyvänlainen niin kuin ristisiitos siinä mielessä. Ja hyvin tässä on myös tehty se semmoinen niin kuin autenttinen kuvameininki, tai siis se 20-lukulaisen kuvan taltiointi. Että tosiaan kun siinä Merhigen Begottenissa oli jo semmoista omanlaistaan suttusta kuvaa ja vanhanlaista filmilauhaa, niin tässä on jotenkin hyvin emuloitu sitten se 20-lukulainen estetiikka kyllä kanssa niissä kohtauksissa, miten ne uudestaan kuvaa tavallaan niitä Nosferatun kohtauksia jotenkin, ja jotkut näyttää kyllä melkein yksi yhteen, että se on hyvää duunia. Tulikin muuten, hei vielä mieleen, unohtui tuossa Nosferatu-hommista ja noista okkultismi-asioista sanoa se, että sellainenkin, mitä tähän Nosferatu ja 20-luvun näihin mytologioihin liitetään, niin sellainenkin juttuhan kävi tuossa 2015, että tuolta F.V. Murnau hauta käytiin ryöstämässä, ja sieltä sitten sinne oli jätetty vähän kynttilöitä sinne haudalle ja muuta, oliko siinä jotain kukkia tai kasveja vähän niin kuin pistetty vähän semmoiseen rituaalinomaiseen, jotenkin vähän semmoiset jäljet siitä jäi, ja sitten mitä sille Murnau haudalle tehtiin, niin tosiaan toi pääkallo otettiin sieltä messiin, ja pääkalloja ei vielä tänäkään päivänä on nähty, joten se ehkä niinku tällaiset jutut kanssa ehkä mä sanoisin, että Nosferatussa on semmosia, nämä on näitä tällaisia ulkoelokuvallisia, mytologisia aspekteja, mitkä on mun mielestä aika tai semmoisia kiinnostavia. Mä nyt sanoisin viihdyttävää, ehkä vähän groteski juttu, kun puhutaan kuitenkin kaverin pääkallon ryöstämisestä, mutta saatte kiinni kuitenkin, mitä mä tässä ajan takaa. No, sitten päästään vihdoin siinä, missä mitä tässä videon alkupuolella jo teille vähän lupailin, eli Robert Eggersin vuonna 2024 valmistuneeseen tuohon Nosferatu-elokuvaan, jonka mä kävin tässä sitten pari päivää sitten katsomassa, ja Eggers oli tämmöistä tosiaan intohimoprojektina pitänyt tässä jo pitkään, ja hän oli
Löi tavallaan omalla tavallaan tämmöiseen kauhuelokuvien sydämiin itsensä jo sillä esikoisteoksellaan The Witch, mikä taisi tulla 2015 tai jossain siinä holleilla 2014, jotain semmoista. Ja silloinhan hän mietti, että joo, että seuraava leffa tulee sitten olemaan Nosferatu, mutta tässä taisi olla vähän semmoinen homma, että Eggers itse oli vähän, että hei, vähän toppia, että niin kuin mä oon tehnyt yhden leffan, että joo, se menestyi kyllä hyvin ja tällä lailla, mutta jos mä nyt lähtisin tokana leffana tekemään Nosferatua, niin se ehkä kertoisi, että mulla on vähän turha iso ego ja nämä on liian isot saappaat mulle hypätä, joten ehkä mun pitäisi vähän niin kuin saada itteni profiloitua tällaisten creepien kauhuleffojen ja tämmöisten leffojen tekijänä ennen kuin mä lähden tarttumaan. Ja niinhän hän teki, että tuossa sitten tuli sitten tokana leffana, hän teki tuon Lighthousen, missä kans Willem Dafoe näytteli. Ja sitten teki semmoisen leffan kuin The Northman, tämmöisen viikinkimytologia-saaga, vähän tämmönen taistelu, historia-elokuva, pienillä kauhuvaikutteilla, mutta täytyy sanoa, että näistä aiemmista Eggerseistä toi The Lighthouse on ollut mun oma suosikki sitten. No anyway, Northman oli aika semmoinen ison budjetin homma, ja siinä tehtiin paljon kaikkea tällaisia vähän ehkä kokeellisempia juttuja. Ja voi olla, että ehkä siinä vähän toi tekikin toi Eggersi vähän semmoisia testejä vähän niin kuin Nosferatua varten, koska tämä on kyllä tosi grandioottisen suuren kauhuelokuvan näköinen, mitä ei ihan heti tule mieleen vastaavia tällaisia oikeasti ison budjetin ja ison skaalan ja ison tuntuisia kauhuelokuvia. Ainakaan tällaisia tosin onnistuneita ei mun mielestä viime vuosina ole tullut, koska täytyy sanoa, että tämä on mun mielestä tämä Eggersin Nosferatu kyllä parhaita kauhuleffoja kyllä. Varmaan ainakin 2020-luvun paras. Täytyy se sanoa, että vaikka viime vuonna tuli esimerkiksi The Substance myös, niin kyllä tämä menee vielä. Nosferatu menee mulla kyllä vielä Substancinkin yli. Tässä on hyvin taltioitu tämä tämmönen, just tämä tämmönen 1900-luvun alun paskane Saksan maa, ja sitten tässä on hyvin tehty kaikki nämä monster-jutut. Tämä Nosferatu näyttää tosi ällöttävältä ja pelottavalta, ja tässä on tosi hyvät näyttelijät, toi Bill Skarsgård tekee tosi hyvää työtä siellä kaikkien maskienkin alla sitten Nosferatuna, ja se on jotenkin madaltanut se ääntäkin vissiin yhden oktaavin tai jotain tämmöistä, että se kuulostaa ihan eri äijältä kuin mitä sitä on haastatteluissa nähnyt, ja tosi hyvä rooli vetää myös Leninä, eli Dracula-kirjan Lucina, toi Lily Rose Depp, joka varmaan nimi heti soittaa kelloa Johnny Deppin tyttärenä, mutta mä en ollut ikinä nähnyt Lily Rose Deppia missään leffassa muistaakseni, ja tää oli kyllä ehdottomasti yksi ihan näitä leffan valopilkkuja, vetää sen verran jotenkin semmoisen haavoittuvaisen ja herkän roolin, ja varmaan ollut aika fyysisesti rankkaakin kamaa olla noin tommosessa hauraassa ja haavoittuvaisessa tilassa läpi kuvausten. Voisin kuvitella. Ja sitten ainakin kolmas tämmöinen tähtihetki on sitten jo tänään vähän näissä Nosferatu-asioissa jo marinoitunut Willem Dafoe, mutta hän sitten esittää vähän tämmöistä vampyyrin metsästäjää ja tiedemiestä, eli mä en nyt muista, mikähän sen nimi oli tässä leffassa, mutta käytännössä tämä Van Helsing-hahmo, joka sitten Draculaa, eli Nosferatua lähtee tässä sitten metsästämään. Täytyy ehkä sanoa, että ainoa vähän sellainen pienempi miinus mun mielestä tässä leffassa, tässä tehdään vähän tuohon mytologiaan semmoinen uudenlainen twisti siinä mielessä, että tässä tämä Lily Rose Deppin hahmo, että siinä olisi ilmeisesti, että se olisi joskus nuorempana ollut jossain suhteessa tai jossain tämän Nosferatun kanssa, ja nyt kun se on menemässä naimisiin uuden äijänkaan, niin nyt Nosferatu sitten tuleekin jostain vähän kummittelemaan. Se oli ehkä vähän jotenkin hätäisesti ja epäselvästi selitetty musta tässä se oli ehkä ainoa pointti, mitä mä jäin miettimään, että tuohon olisi joko voinut vähän enemmän syventyä, tai sitten olisi voinut jättää jotenkin vielä vähemmän. En tiedä, se jäi vähän silleen kesken ehkä se juttu, mutta muuten tämä on kyllä ihan mahtava leffa ja tykkäsin tosi kovasti. Ja mun mielestä tekee hyvin kunniaa tällä niin kuin, tavallaan tästä Dracula Legacysta tällaiseksi omaksi sivupoluksi muodostuneelle tällaiselle Nosferatu-mytologialle, niin tämä tekee tosi hyvin kunniaa. Että muutenkin ehkä tässä videossa käsitellyistä elokuvista, niin tokihan tämä 20-luvun Nosferatu, tämä on ihan tämmöinen klassikoiden klassikko. Herzogin versio on myös helvetin hyvä, vähän tämmöinen hidastempoisempi taideelokuva, tekee kunniaa. Ainoa, mikä nyt ehkä tälle Nosferatu-jutulle nyt ihan samalla tavalla kättä lippaan heitä on tämä Klaus Kinskin
sekoiluttua Venetsiassa, että se on ehkä vähän sellainen pieni poikkeus. Toki siinäkin on omat viihdearvonsa niille, jotka sellaista osaa arvostaa, mutta sitten muutenhan tämä on aika linjassa. Toi Shadow of the Vampire on tyylikkäästi tehty tuommoinen tribuutti sinne 2020-luvun suuntaan, ja mun mielestä tämä Eggersin uusin on sitten taas jo ihan tälleen omilla jaloillaan seisova tämmöinen ison uuden ajan, mutta samalla hienosti vanhaa kunnioittava kauhuelokuvan tämmönen eepos. Ja tää kannattaa nähdä leffateatterissa, koska tässä on myös tosi hyvä äänisuunnittelu. Ja mä pari kertaa kyllä säikähdin oikeasti ja vähän tuli sellainen, ei nyt että pelotti, mutta vähän semmoisia pelon kaltaisia tunteita pari kertaa, kun on joku äijä tyyli, se Nicholas Holtin esittämä äijä jossain pimeässä huoneessa, ja sitten tiedät, että toi Nosferatu on jossain siellä, mutta ei tarkalleen missä. Niin mun mielestä tollaset pienet tollaset kohtauksen dynamiikat oli tässä tehty tosi hienosti. Eipä mulla muuta, jättäkää kommenttia tonne, mitä te olitte mieltä videosta, ja pistäkää myös tykkäystä videolle ja laita kanava tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Nähdään me taas ensi videossa tai ensi live-lähetyksen parissa. Se on tältä erää. Moro!